Me herättiin aamulla Ranskan Normandiasta siideritilalta ihan keskeltä ei mitään. Aamulla ensimmäisenä kurkistus pihalle, että millainen keli siellä on. Ja sen jälkeen vesi kiehumaan kahvia varten. Sillä väliin kun vesi kiehuu, niin noi ikkunasuojukset pois, että saadaan vähän auringonvaloa sisälle. Sitten paikalliselta tilalta ostettua omenamehua kuppeihin ja huppari päälle, kun oli aika vilponen. Sitten ovi auki ja aeropressillä kahvit valmiiksi. Toi on muuten aika raivostuttava tehdä 2 kuppiin aeropressillä kahvit. 1 vielä menisi mukavasti, mutta toi 2 kuppia ei ole niin kiva. No, Jonatanille aamukahvi sänkyyn ja mä otinkin mun kahvin pihalle ja nautin sen siellä. Kun oltiin aamukahvit saatu juotua, niin ruvettiin töihin ja tehtiinkin töitä tosi monta tuntia ja pidettiin muutama ruokatauko siinä töitten ohella. Kun oltiin saatu työt tehtyä, niin lähdettiin asioille ostamaan muun muassa mulle tossut surffaukseen, kun aika viileät vedet ja autoon